niin, nyt mennään seikkailupuistoon, se tehdään kaikki, se on 15 metriä pitkä. Me otetaan video siitä, kun mennään kävelee kaikki tähän juttuihin. Kun liikas, se on hauska. Ja olkaa kattoo pikaasti. No niin, tässä me ollaan. Kohta mennään kiipeilyyn, eiks niin? Joo, moi kaikki. Niin. Mun yksi kaveri meni sinne ylös. Te näette se valkopaita. Ja nyt mä olin siellä koko ajan. Nyt mä oon valmis siellä. Nyt mä tein tässä joku 8 asti. Sen jälkeen nyt mä oon ihan, se oli liian vaikea. Mulla ei ollut vaikea, oli liian pelottavaa. Nyt te näette tää, kattokaa. Näettekö te parempi? Mä en tiedä. Oh shit, look at this shit. Tää on liian pelottava. Tää näyttää helppo, mutta ei oo helppo. Tää Roni. Okei. Tää Roni back tekee kaikki. Assalamu alaikum. Oh shit. Te näitte nyt ja te näette vielä lisää vielä. Okei, nyt mä näytän teille mitä tää Roni tekee nyt. Roni, sano jotain. Tää Roni on dead, se sanoo se on dead. Tekee näin. Mutta tää on oikeesti liian vaikea. Kattokaa, tässä on kaikki tekemässä. Okei, nyt Roni tekee. Se meni. Mä en saanut klipattua, mutta te näette nyt lisää. Oi shit, tää Roni on siellä. Se on siellä jumis. Onks kaikki hyvin? Voidaan siellä pelottaa. Mäkin olin siellä, mun pelotti liikaa oikeesti. Mut näin vaan. Nyt te näette paremmin, okei? Mä näytän vielä hyviä teille, okei? Te ei nähnyt mut ainakin niin paljon videossa, kun tässä ei saa ottaa puhelimeen ja Ronikin on tekemässä omaa ja sit mäkin teen oma tässä. Sen takia te ei näette niin paljon. Mut nyt te näette, nyt mä näytän teille miten mennään tänne ylös, okei? Miten mun yksi kaveri menee nyt. Kattokaa sitä, se menee ylös, okei? Mene vähän lähelle vaikka. Kato, se laittoi sinne se juttu ja te näette se. Nyt se menee sieltä ylös kokonaan sinne asti. No, kokonaan safety, se ei mene mitään. Täällä on ainakin safety tosi paljon. Seikkailupuistossa. Kun mä opetin sitä, se ei osaa mitäänkään. Mä opetan sille kaikki jutut. Nyt te näette, tää Roni nyt menee sinne ylös. Kattokaa nyt sitä. Okei, nyt te näette, että Roni menee kaikista isoin hyppy vetää. Okei, nyt te näette, että Roni menee vetää sieltä ylhäältä nyt. Okei, nähdään nyt, katsotaan.